Kaikkein tärkeintä kylvöissä on se, että käyttää oikeaa multaa. Ja oikealla mullalla mä tarkoitan sitä, että sun kannattaa käyttää kylvö- tai kaktusmultaa. Sen takia, että ne on riittävän vähäravinteisia. Jos sä käytät hyvin vahvaa mustaa multaa, niin sen taimen pienet hennot juuret ei pysty ottamaan siitä mullasta vettä. Ja ne tavallaan niin kuin palaa ne juuret sinne. Ja sen takia usein pikkutaimet kuolee. Eli käytä aina tällaista hyvää kylvomultaa tai jopa sellaista multaa, jos pussin kyljessä lukee, että siihen on lisätty hyötymikrobeja. Tai se on luonnostaan semmoinen, että se estää eri sienitautien leviämisen. Niin osta mieluiten sellaista, niin ei mene raha hukkaa. Ja kaikki ne tiedot löytyy multapussin kyljestä.